Olet pelannut monet nuorten arvokisat ja nyt miesten arvokisat. Mitä eroja näet niiden välillä? No, kyllähän niissä on tiettyjä eroja. Et sanotaan näin, että nyt niin kuin miesten arvokisoissa niin pääsee niin sanotusti parhaita vastaan pelaa ja parhaiden kanssa pelaa. Onhan se tietysti nuorten kisoissakin siinä niin kuin ikäluokkaisen parhaat, mutta on aina miesten kisat, aina miesten kisat. Nuorten maajoukkueessa jäähypenkki tuli sinulle tutuksi. Mites nyt jäähymäärät ovat pudonneet? Minkä näet tämän syyksi? No en mä tiedä. Ehkä sitä voi olla vähän rauhoittunut. Että silloin nuorempana saattoi vähän turhautua liian helposti ja se ehkä näkyi siellä jäähytilastossa. Neljännesfinaaleissa vastaan asettuu mitä luultavimmin Venäjä. Millä eväin Venäjä kaatuu uudelleen? No hyvällä viisikkopelillä, tiiviillä viisikkopelillä ja sitten käytetään maalipaikat hyväkseen. Niin kyllä mä uskon, että se kaatuu. Et meillä on ihan hyvät asetelmat niitä vastaan, että jatketaan siitä, mihin jäätiin.